Ensin lähtisin tätä keskustelua laajentamaan hiukan siitä, että miten sitä tänä päivänä käydään. Eli meillä on hyvin, hyvin suppeita tämä alkoholipoliittinen keskustelu ja se on hyvin rajoittunutta ainoastaan tämmöiseen, sanotaan, että alkoholin haittavaikutusten tällaiseen korjaamiseen, mutta että sitä kokonaiskuvaa ei ole kuitenkaan tarkastella, että mistä se alkoholin sitten nämä tietyt haittavaikutukset mahtaa johtua, ja sitten ei puhuta myöskään näistä muista puolista, että mitkä vaikuttaa sitten tuonne elinkeinoelämään tai sitten jopa ihan tämmöiseen niin kuin talouspoliittisiin asioihin. En näe. Näen sen myös tämmöisenä talouspoliittisena kysymyksenä ja näen sen myöskin monin tavoin sosiaalipoliittisena kysymyksenä ja näen sen myöskin sitten elinkeinoelämän kannalta erittäin oleellisena kysymyksenä. Se on erittäin suuri ongelma ja se on nimenomaan ongelma sen vuoksi, että siinä menetetään verotuloja huomattavasti tuonne rajan toiselle puolelle, mutta sitten se myöskin luo tämmöistä aika epäoikeudenmukaista yrityspolitiikkaa meille Suomeen. On. Se on juurikin sitä ja sitä tehdään sillä ajatuksella, että ylempää ylhäältä ohjataan ihmisten käyttäytymistä ja tavallaan ajatellaan, että eduskunnassa esimerkiksi, että me päättäjät tietäisimme paremmin, että mikä kansalaisille on parasta ja hyvästä. Totta kai on päättäjien velvollisuus seurata myöskin niitä haittavaikutuksia ja katsoa sitä kokonaiskuvaa, mutta nimenomaan nyt sitä kokonaiskuvaa ei osata katsoa. Se on juurikin näin, eli se nimenomaan on unohtunut, että me varmasti halutaan esimerkiksi lasten ja nuorten kohdalla heitä suojella tietyllä tavalla, mutta sitten se kääntyy itse itseään vastaan se päätöksenteko liian helposti, kun sitä ei mietitä riittävän pitkälle. Eli kyllä täytyy ajatella näin, että yksilöllä täytyy olla oikeus myöskin päättää ja semmoinen turha säätely, niin se ei koskaan johda mihinkään hyvään. No se justiin oikeastaan limittyy tähän koko kokonaisuuteen, että silloin kun me tuetaan sitä suomalaista yrittäjyyttä ja annetaan niitä toimintaedellytyksiä ja mahdollisuuksia, niin totta kai se myöskin silloin tukee, on se sitten ruokapuoli tai juomapuoli, niin se tukee totta kai silloin sitä positiivista kehitystä. Ja nimenomaan PK-sektori ylipäätään on meillä se, jota meidän pitäisi nyt eri keinoin tukea, että on ne sitten veropäätöksiä tai sitten nimenomaan tätä säätelyn purkamista. Kyllä sitä tehdään, koska se on kuitenkin prosentuaalisesti, puhutaan noin 10% kaikista käyttäjistä, että he on näitä suurkuluttajia ja se on aika kohtuuton tilanne sitten tällaiselle tavalliselle tallaajalle, joka tosiaan, niin, jolla ei ole sen alkoholin käytön suhteen ongelmia, että koko alkoholipoliittinen keskustelu käydään sitten tällaisen pienen prosentuaalisen ongelmakäyttäjän ehdoilla. Että toki on selvää, että he tuovat niitä kansantaloudellisia kustannuksia huomattavan paljon, mutta taas päästään siihen, että pitäisi nähdä kokonaisuus. Kyllä, aion itse ja myöskin puolue on ottanut tähän linjauksen jo aikaisemmin ja tämä uskon, että tulee myöskin hyvin selkeästi meidän vaaliohjelmassa esiin, että olemme linjanneet, että esimerkiksi vahvat oluet ja viinit pitäisi vapauttaa ruokakauppoihin ja myöskin lähteä sitten sitä säätelyä näiden PK-yritysten kohdalla ja tätä lainsäädäntöä purkamaan sieltä, että ne toimintaedellytykset saadaan kaikille kuntoon.